Tässä videossa näytän 5 pelottavaa videota, jotka tallentuivat ovikellokameraan. Varoitus. Video ei ole herkimmille, eli mieti ennen kuin katsot tämän. Mennään suoraan ensimmäiseen videoon. Teini-ikäiset pojat yöllä. Nämä 2 tuntematonta teini-ikäisen näköistä poikaa olivat tulleet miehen asunnolle koputtelemaan. He väittivät vain olleensa CPD-jäseniä. CPD, open up. We need to ask you a couple questions. Koputuksen seurauksena asunnon mies heräsi ja käveli ovelle kyselemään pian sen jälkeen, kuin koputusta oli alkanut kuulua. Can I help you? CPD, we need to ask you a couple questions. I'm sorry? CPD, we need to ask you a couple questions. May you please step to the front door, please? CPD. Yes, this is CPD. We would like you to step to the door, please. Can I see a badge? We would like you to step to the door, please, sir. I don't have to show you my badge, sir. Sen jälkeen toinen pojista tuli ovelle käskyttämään miestä ulos asunnosta. Pojat tajusivat lähteä ennen kuin poliisi ehtisi paikalle. Pelle-asuun pukeutuva mies. Pelle-asussa oleva mies käveli ovelle testaamaan lukittuja ovia toiveissaan päästä sisään. Mies lähti katsomaan, pääsisikö takakautta sisään. Hän kantoi selkeästi puukkoa kädessään. Mummo veitsi kädessä. Talon asukas oli saanut ilmoituksen puhelimeensa, että joku oli hänen ovellaan. Asukas katsoi ovikellokameran kautta ja järkyttyi. Ovella seisoi vanha nainen veitsi kädessä. Nainen seisoi vain ja tuijotti ovea. Hetken seisomisen jälkeen nainen päätti painaa vihdoin ovikelloa. Kahden minuutin seisoskelun jälkeen nainen lähti, mutta en vielä tähänkään päivään saakka tiedä, kuka tuo nainen oli ja mitä hän teki veitsi kädessä ovellani. Keskiyöllä vaeltava Pelle. Talon asukas sai monta ilmoitusta hänen ovikellokameralta. Ilmoitus saapui puhelimeen kello 3 aamuyöstä, oven edessä seisoi Pelle. Tähän aikoihin oli tapana käydä pelottelemassa ihmisiä Pelle-asuissa, vuosi oli 2016. Jotkin ihmiset veivät asian seuraavalle tasolle. Verinen nainen väärässä talossa.